go running from my arms. One fine day. Mitä ollaan niin rokkia? Ei vikkiä kalsareita. Ilman käsineitä ja takki auki. Sano nyt vielä, että on pieni muna. No mitä jos sanonkin? What can I do? 'Cause I'm feeling blue. Että äitis oli sanonut, että et ois saanut ottaa siskoos kyytiin siihen äitis takaamaan vauksalle. En minä muista tollasta. Itse kerroit, että äitis sanoi, että Kustavs on nuorempi. Täl ei sit viiä huonomaineisiin naisiin. Niin, no joo, siinä mielessä. Onko Suomessa sanonta tämä takki, ei te mies, ei varsinkaan kiiltävä takki? Sieltä ei koskaan opi. What the world needs now is a love, sweet, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. Kuka muu laulaa? Mie montaa biisiä. Se on oikeesti tuo äänikäänä. So happy together. Siinä ei oo passun varressa kuin 4 kieltä, mutta niitä piti koko ajan tuijottaa. Kun hävettää. Kun ihmisiä. Mie sentään toin bändin show. Oi moi, kun te ootte sulosia, kun luulette, että olette vielä nuoria ja likat pyörti. Päättynyt Herran Jumala minun ikäistä ämmät jo ihan verensokeria ja verenpaineen heittäjiä. Osaako laiduttaa itsensä hengellä? Ihan minkä tahansa naisten lehen avaat, niin siellä on joku ostanut uudet varkut, kun on laiduttanut 30 kiloa. Mikko Kivinen ja Mario Rungo ovat varmaan laiduttaneet yhteensä 180 kiloa. Eikä kummallakaan enää kuin 3 leukaa. Then I saw his face. Now I'm a believer, not a race, no doubt in my mind. I'm in love. Ooh, I'm a believer. I gotta let him if I try. Sattana, jos et se olisi alkanut sotkemaan näiden solistien kanssa, niin me ois löyty läpi. Muualkin kuin omas läänissä.